Kiitoksia. Tuo oli hyvä tämä viimeinen kysymys, että taas siihen vähän luonto, kulttuuri, kulttuuriympäristö, luontoympäristö ja mikä on luonnonsuojelua, mikä on kulttuurin suojelua. Ja nyt viimeisenä aiheena meillä on tässä kaikkien oma pikinokko pystykorva, ilmeisesti Suomen pystykorvasta on kysymys, ja Antti Aarnio tulee pitämään puheenvuoron tästä koirarodusta. Hyvät ystävät ja kylän miehet, olen Antti Aarnio ja joku sanoo, että liikaakin haaskannut aikaani näiden eri kennelijärjestöjen parissa. Vähintään 40 vuotta on mennyt ihan kiinteästi näillä johtopaikoilla ja 30-luvun lopulla isällä oli Suomen pystykorvia ja niiden kanssa minä aloitin lattialla konttimisella, että mielessäni jotakin tiedän pystykorvista aina, kun joku on sanonut, että minä tiedän pystykorvista melkein kaikki, mutta kyllä mä tiedän vielä enemmän, että siihen tämä nyt perustuu tämä homma. Ja kotia jäi kaksi narttu pystykorvaa, Kukka ja Lotta. Lotta sattui syntymään Lotan päivänä ja Kukan syntyminen meni vuorokauden yli ja se oli sitten Kukan päivä ja siellä on nyt Kukka isäntänä kotona tällä hetkellä. Kukka hoitaa isännyyttä silloin, kun minä en ole paikalla. Ja emännälle onkin sanonut, että sä oot vähän huonosti hoitanut homman, kun koira on vienyt sulta isännän paikan silloin, kun minä en ole kotona. Mutta tällaista tämä elämä on, kun tätä elämää on Suomen heimon mukana pystykorvan kanssa eletty vuosisatoja, niin meillä on vielä tämmöisiä yksilöitä, joita kannattaa kerta kaikkiaan kunnioittaa. Ja meillähän tänään on tämä aineellinen Unescon maailmanperintöluettelo esillä, ja olin mukana jo 70-luvulla, kun tätä haaveiltiin tällaista, ja nyt 10 vuotta sitten tämä tuli aika lailla tapeetille, ja tahdottiin sotkia tähän aineelliseen kulttuuriperintöön. Nimittäin puhuttiin liikaa vaan yksilönä Suomen pystykorvasta. Kysymyshän on tästä ihmisen ja koiran vuorovaikutteisesta, eli symbioosista, eläimen ja ihmisen kesken. Ja tämä on juuri sitä meidän aineetonta elävää kulttuuriperintöä. Ja mitä tuolla alussa näin, niin ranskalaiset on keksineet tämän asian jo ihmisen ja hevosen harmonisena suhteena. Ja me ollaan nyt kyllä huonompia kuin ranskalaiset tässä asiassa. Mulla on mielestäni parempikin perintö tässä kysymyksessä. Kysymyshän on koiran ja ihmisen välisestä symbioosista eli vuorovaikutuksesta, jossa molemmat osapuolet ovat hyötyneet toisistaan. Ja Suomen heimo aikoinaan, mistä se lähteekin, sitähän ei kukaan edes osaa sanoa, niin tämä Suomen pystykorva on ollut silloin jo vaikuttamassa tässä yhteistyössä. Ja näin me olemme säilyneet tähän päivään asti. Ja tämä on pikku juttu tämän yhteistyöhistoriassa. Tämä meidän 100-vuotinen Suomi, se on niin kuin maailmankaikkeudessa muutama 1000 vuotta, niin se on sama tämän koiran perimän osalta. Eli tämä Suomen pystykorva ja isäntäperheen välillä ammoisten aikojen kuluessa muotoonut elämäntilanne,
korostan, mikä on juuri ehdottomasti tätä elävää kulttuuriperintöä, aineetonta kulttuuriperintöämme. Siis ja aivan omalaatuinen kulttuuriperintö verrattaessa muun muassa ranskalaisen hevoshommaan. Kyllä tämä nyt ainakin yhtä hyvä homma tai järkevää touhua on. Sitten keskitynkin lähinnä tähän koiraan, koska ihmiset te tunnette paremmin varmasti kuin tämän koiran ja tämän koiran ja ihmisen väliseen yhteistyöhön. Ja tämä yhteistyö koiran ja ihmisen välillä tulisi ehdottomasti olla meillä jo suojelukohde. Nykymenolla se on kohta harvinaisuus. Rekisteröinnit mun nuoruudessa olivat 3000 päällä ja nyt ne on pudonneet jo tuonne 600-700 paikkeille. Te tiedätte, minne suunta on menossa ja se ei hyvää tiedä tällä menolla. No niin, mennään sitten siihen koiran ja ihmisen yhteistyöhön, eli Suomen pystykorva tässä ruoan hankinnassa. Täällä tuli jo hyvä esitelmä. Kalastushan oli elinehto aikoinaan ja toinen elinehto oli tämä metsässä ruoan hankinta, missä oli mukana Suomen pystykorva. Ajat olivat kovia silloin. Isä meidän rukouksessa, anna meille meidän jokapäiväinen leipämme. Se oli totisinta totta. Tänään me höpistään sitä niin kuin ajan kuluksi, mutta silloin sitä polvillaan rukoiltiin tätä jokapäiväistä leipää. Se oli kiven alla elämä silloin ja 1867-68 oli vielä näinkin myöhään kovat ajat, että meidänkin kylältä vietiin puolet joukkohautoihin, joko nälän tai tautien aiheuttamina. Kansaa koeteltiin, koirien ympäriltä rakkaita ihmisiä kärrettiin hautaan. Koiralla ei ollut mitään hätää, se oli itsenäinen, se on itse hankkinut ruokansa, hiiriä ja myyriä on aina sen verran löytynyt. Mutta siitä on jäänyt perimään sille, se on tänään erittäin niukkaruokainen. Ei tarvita isoja papusäkkiä nurkissa, eikä se syökkää mitä sattuu, se tietää itse mikä kelpaa ja mikä ei. Se ei hotki ruokaansa ja sitten tämä munkin kukkani, se aina jättää pikkasen nokan sinne kuppiin. Se on varmaan sitä pahan päivän varalle, en mä ainakaan muuta selitystä siihen keksi. Sitten rahan hankinta. Metsästys ja turkikset. 40 oravan nahkaa, kuka tietää, mikä oli rahayksikkö silloin. Se oli kiihtelys. 40 oravan nahkaa oli rahayksikkö. Ja tässä metsästyshommassa koira kehitti tässä isännän kanssa samassa symbioosissa oman tyylinsä, ettei joutunut susien ruuaksi. Suomen pystykorva on erikoinen siitä, että se pitää tärkeää yhteyttä isäntäänsä. Isännän lähellä ei joudu niin helposti suren suuhun. Ja sitten seuraavana mennään tähän vartiointiviettiin. Ei ollut lukkoja, aploita ja björkpuuraa. Suomen pystykorva, kun oli pihassa, se oli paras vahti, ehdoton. Siinä ei ollut minkäänlaista epäselvää silloin. Ei ollut myöskään vakuutusyhtiöitä, ei ollut Tapiolaa eikä mitä niitä nyt kaikkia on, kylliksi asti. Se oli Suomen pystykorva, joka oli hälyttäjä, turva ja suoja. Vihollisia kyllä oli, ketä kulloinkin.
ja hälytyksen oli tapahduttava riittävän ajoissa, että ehdittiin pakoon tai piiloon. Ja sitten tänäänkin Suomen pystykorva kärsii siitä hälytysvietistä, sitä pidetään turhan räkyttäjänä, mutta se ei koskaan suutansa aukaa se turhan takia. Aina sille on joku kohde, minkä takia se haukkuu. Tänään se kärsii ymmärryksen puutteesta tässä suhteessa. Mitäs on odotettavissa uhkakuvia? Pahin on ihminen, ymmärtämätön ihminen. On tiedon ja ymmärryksen puutetta. Sitten toinen on tekniikka, tullut tälle pystykorvan rintamalle. Sehän on nykyaikaa, mutta väärin käytettynä se ei palvele koiraa. Sitten tämä järjetön petojen suojelu. Siihen pitäisi kyllä jonkinlainen laki tai ainakin maalaisjärki saada voimaan. Täälläkin on monta yhdistystä, jotka voisitte ottaa tämän Suomen pystykorvan suojelukseenne. Tämä hieno symbioosi ihmisen ja koiran välillä, se on suojelun arvoinen asia. Ja sitten aika loppuu. Tässä olisi kyllä paljon puhumista, mutta hieman on rönsyilty jo nytkin. Mutta tässä se on. Ja mulla on pikkasen tuolla aikani kuluksi väsännyt, mulla on parisataa runuakin tuolla kotona, mutta ne on siellä pöytälaatikossa ja varmasti pysyväkin, mutta jotakin sitä pitää ajankuluksi keksiä. Niin tähän nyt lopuksi sitten. Mun mielestä, niin kun te olette tätä kuvaa katsellut, se on puhunut itse puolestaan tämän ilmeensä ja olemuksensa. Se viestittää tällä olemuksellaan ja maisemassa. Isännän reppua siinä nytkin vahditaan. Se on kuin suomalainen kaunis luonnonkukka. Olemus ja ilme sydämiä lämmittää. Eleet, ilme viestii meille vapaudesta. Tällä meidät lumoaa. Kullanpala, pikinokka, pystykorva. Kanssas helppo hengittää. 10 minuuttia Suomen pystykorvan puolesta. Olkaa hyvä. Kiitoksia.